Arvon seikkailut, osa 1. Olipa kerran taksikuski nimeltä Arvo. Hän painoi pitkää päivää ja teki kaikkensa pärjätäkseen paremmin. Arvo oli tunnollinen työntekijä, mutta hänellä oli hieman velkaa ja hän selitti itselleen, että taksitolpilla notkuminen oli välttämätöntä. Öisin tienasi paremmin, joten hän nukkui päivät ja valvoi yöt. Elämä oli hektistä, joten vaimoja ja lapsia ei paljon ehtinyt näkemään. Eräänä päivänä lentokentältä kyytiin nousi pärskivä asiakas. Hän oli tullut Kauko-Aasian lennolta. Asiakas oli matkalla Kirkkonummelle. Matkustaja kuitenkin vajosi penkin alle ja vaikutti kovin huonovointiselta. Jorvin kohdalla tilanne paheni vielä entisestään, ja Arvo teki nopean päätöksen kurvata sairaalan pihaan. Parkkipaikalla hän törmäsi vanhaan ystäväänsä lääkäriin, jonka hän oli tuntenut vuosia. Lääkäri tutki potilaan huolella ja hänen vakavasta ilmeestä saattoi päätellä paljon. Jotakin oli vielä ja Arvo ymmärsi, että keikka loppuisikin tähän. Päätänsä pudistellen hän palasi takaisin autoon ja harmitteli yllättävää käännettä hyvälle keikalle. Kotinsa Arvo pääsi vasta pikkutunneilla työvuoronsa jälkeen. Tosin keikat olivat loppuneet kuin seinään, eikä loppuyöksi tullut enää asiakkaita. Kun mies sitten seuraavana päivänä joskus iltapäivällä heräsi, maailman kirjat tuntuivat olevan sekaisin. Uutiset puhuivat Uudenmaan sulkemisesta ja pan-epidemia julistettiin alkaneen. Kun vaimo ja lapset kuulivat edellisyön keikasta, he säikähtivät ja vaativat miehensä karanteeniin menoa. He olivat itse onneksi olleet isovanhempien luona, mutta olivat jo palaamassa kotiin. Arvoa huimasi, ei niinkään siksi, että olisi itsekin sairastunut, vaan tietotulon vuoksi. Mihin hän nyt karanteeniin pääsisi, jos vielä Uudenmaan rajat suljettaisiin? Hän vilkaisi kelloa. Se oli 3:15. Nyt oli toimittava. Hänellä oli kokonainen varttia ajan rajalla. Mies hyppäsi autonsa rattiin ja kiihdytti Kehä Ykköselle. Muuta liikennettä ei ollut, ja vain kameratolppien kohdalla hän hidasti. Uudenmaan rajalla armeija oli jo valmiina, mutta Arvo sai jatkaa viimeisten joukosta rajan läpi. Silloin taskussa soi puhelin. Se oli hänen lääkäriystävänsä, joka pahoitteli eilistä ja kertoi, kuinka Jorviin tuodulla matkustajalla oli todettu hyvin vaarallinen virus, joka leviää helposti ja johon on mahdollista kuolla, sillä hoitokeinoa ei tunneta. Arvo oli shokissa ja puhelun lopusta hän ei muista mitään. Hän ymmärsi kuitenkin tilanteensa. Hän oli todennäköisesti saanut edellisyönä viruksen ja nyt hänen tuli välttää ihmiskontakteja. Sekavassa tilassa hän ajoi Tampereelle asti, jossa hän pysähtyi Vaakonnakin kohdalla. Miestä huikoi kovasti, oli hän aamiainen jäänyt välistä. Hän pysähtyi grillin eteen ja mietti, miten kannattaisi toimia. Arvo säpsähti, kun ikkunaan koputettiin. Murteen perusteella turkulainen pariskunta pysähtyi ja halusi varmistaa, että miehellä oli kaikki hyvin. He ihmettelivät, miksi taksikuski oli tullut Helsingistä saakka ja näkivät miehen huolestuneen ilmeen. Arvo selitti tilanteen ja ystävällinen pariskunta halusi auttaa ja kävivät ostamassa Deluxen lihiksen. Se oli paikan tuhden annos. Tauon jälkeen Arvo jatkoi matkaansa pohjoista kohti, mutta tajusi unohtaneensa antaa pariskunnalle ateriasta rahat. Arvo hämmästeli, miksi ylipäätään turkulaiset muuttaisivat Tampereelle ja olivat niin epätavallisen ystävällisiä. Tilanne oli kuitenkin edelleen huono Arvon itsensä osalta ja hän päätti pysähtyä seuraavan kerran vasta, kun tankki olisi tyhjä. Koko matkan hän murjotti omaa kurjuuttaan ja sitä, että kerrankin kun aikaa olisi ollut, niin sosiaalinen kanssakäyminen kiellettiin viruksen takia, joka ei edes vaivannut hän mitenkään. Mielenkiintoista kuitenkin, miksi se pariskunta oli ollut niin huoleton. Rovaniemelle saavuttuaan poroja alkoi näkyä ja Arvo päätti ajaa rauhallisemmin. Samassa bensamittari syttyi ja ilmoitti tyhjästä tankista. Mies kurvasi napapiirin Shellille tankkaamaan. Joulupukin paja oli toisella puolella tietä. Vilkaistuaan pajaa tarkemmin hän huomasi sen yllä tekstin. Joulupukin paja on suljettu pan-epidemian vuoksi. Pitkä ajomatka ja tapahtumien kulku oli pistänyt miettelijäksi. Mitkä asiat elämässä ovat tärkeimpiä? Mitä jos terveys on vaakalaudalla? Kuinka selvitä, jos lähimmäisiä ei enää saisi tavata?
Viho viimeinen niitti kuitenkin oli tieto joulupukin pajan sulkemisesta. Se järisytti jotain perustavanlaatuista. Voisiko joulu todella olla peruttu? Arvon elämä oli ollut yhtä hässäkkää, eikä tällaisille ajatuksille normaalisti ollut tilaa. Kaikkein viimeiseksi Arvo kuitenkin pohti, mitäköhän kotiin kuuluu. Shellin pihassa oli hiljaista ja Arvo toivoi saavansa unen päästä kiinni. Miten Arvon matka jatkuu? Se selviää seuraavassa osassa.